Tervetuloa OnePlus 8T-videosarjan pariin. Tällä videolla käydään läpi tämä 65 wattin pikalataus ja akku. Vai pitäisikö sanoa akkuja? OnePlus 8T tukee 65 wattin Warp Chargea, eli tätä nopeinta pikalatausta, mitä tällä hetkellä OnePlusalla löytyy. Tämä tarkoittaa sitä, että 0-50% saa vartissa ja 0-100 39 minuutissa, mikä on ihan älyttömän nopea mun mielestä. Akun kapasiteetti on kasvanut peruskasimalliin verrattuna, eli tästä löytyy 4500 mAh, kun taas peruskasimallissa se oli 4300 mAh. Pikalataus on semmoinen, että akut ei oikein tykkää siitä. Se vähän heikentää sitä akun kapasiteettia ajan myötä. Mutta onneksi näissä OnePlusan puhelimissa on älykäs lataus. Eli mitä se tarkoittaa on se, että siihen aluksi ladataan täydellä teholla. Eli se on yleensä just tämä, mikä markkinointikanavissa näkyy, eli tämä vartissa päivän virrat, eli 50%. Eli siihen asti ladataan täydellä teholla, eli 65 wattia, ja sitten sen jälkeen sitä lataustehoa heikennetään hieman, jolloin se kestää vähän kauemmin kuin se toinen vartti täyttää se akku sitten sataan. Eli tässä tapauksessa 39 minuuttia, kun saa 0-100. Tällä tavoin pyritään vähentämään sitä akun kapasiteetin pienennystä tämän pikalatauksen kanssa. Ja kuten tuossa introssa sanoinkin, niin täältä löytyykin kaksi akkua yhden akun sijaan. Tämän avulla ollaan saatu tämä pikalataus nopeammaksi, kun ladataankin kahta akkua samaan aikaan yhden akun sijaan. Tämä kahden akun kombo myös auttaa tässä akun kapasiteetin säilyttämisessä pidemmällä aikajuoksulla. OnePlus on tehnyt paljon myös tutkimustyötä pikalatauksen vaikutuksiin näihin akkuihin, ja esimerkiksi tämän OnePlus 8T:n kohdalla, jos käytetään 2 vuoden ajan intensiivisesti tätä pikalatausta, niin akun kapasiteetista pitäisi olla jäljellä vähintään 80%, mikä on erittäin hyvä luku. Itselläni aiemmissa puhelimissa eri valmistajilla homma meni yleensä siihen, että käytin sitä puhelinta niin pitkään, kunnes niistä muuttui lankapuhelimia. Eli akun kapasiteetti laski niin huonoksi, että jos sä käytit puhelinta, niin se puhelin sammui aika nopeasti, eli se piti olla kiinni seinässä virrassa, että sä pystyt käyttämään sitä puhelinta. Mutta tässä tapauksessa niin ei tule käymään ainakaan ihan heti. Tästä ei valitettavasti löydy langatonta latausta, ja näyttää siltä, että OnePlus pitää tämän langattoman latausominaisuuden vain ja ainoastaan näissä Pro-malleissa. Sitten hieman juttuja tästä itse laturista. Vähän solakampi ja pyöreämpi tuohon edeltäjänsä verrattuna, mutta myös tämä johto on kokenut yhden ison muutoksen, mistä mun mielestä ei puhuta tarpeeksi paljon, sillä tämähän on USB-C-kaapeli, kun aiemmat on ollut USB-A-USB-C. Ja tässä laturissa on myös tämä USB-C-portti, eli ei ole enää A-porttia tässä laturissa. Ja miksi nostan tämän esille? Itselläni hän kävi kerran niin, että kun lähdin kuvausreissulle, nappasin tämän puhelimen laturin ja piuhan mukaan, ja huomasin kesken matkan, että hetkinen, minulla on USB-A-autolaturi, ja tämähän on USB-C-USB-C-johto. Eli sillä reissulla ei ladattukaan puhelinta autossa, vaan piti laittaa puhelin laturiin kuvauspaikalla. Mutta kiitos pikalatauksen, sen ei tarvinnut olla kauaa seinässä. Tällä hetkellä eletään siirtymäaikaa. Tämä tarkoittaa sitä, että on laitteita olemassa, missä on useamman mallisia USB-portteja. Ja esimerkiksi kaikissa kannettavissa tietokoneissa ei vielä löydy tätä USB-C-porttia. Ja tällä laturilla pystyy lataamaan myös muitakin USB-C-PD-latausstandardiin tukevia laitteita. 65 wattin pikalatausominaisuus on erittäin nopea, mikä on hyvä lisä, jos vaikka pitää äkkiä lähteä reissun päälle ja huomaa, että akkua onkin vähän,
nopeasti vaan virtaa seinästä, niin kyllä riittää koko päiväksi.